Terve. Nyt tehdään Aeropressillä Lehmun Roasterin pusupuistokahvia. Pusupuisto City Roast. Tarkoitus on laittaa 17 grammaa. Yhtä annosta kohti. Tasoitetaan kahvia. Mennään hakemaan vettä. Ensin kastellaan tuo paperisuodatin. Taarataan. Tässä vaiheessa kaadetaan 40 grammaa kahvia. Yritetään saada se tasaisesti sinne. Se saa puolisen minuuttia hautua. Ja tällä vaiheella mietitään, mitä sitten tehdään. Lisätään 180 grammaa. Tää saa olla sitten 1,5 minuuttia sen kaadon alkamisesta. Nyt voidaan laittaa hattu päälle. Tässä on sen verran aikaa, että luenpa tekstiä. Kahvi intohimoisee tangon taikaan ja romanttiseen yhdessäoloon. Nautitaan taidokkaiden tanssiaskelten tahdissa lehmusten alla kaikilta katseilta suojassa. Kahvin aistit täyttävä makujen hurmos keinahtelee täyteläisesti kielelläsi. Ripaus raikkautta nostattaa tunnelmaa kuin reipas humppa tangojen välissä. Voi niitä humppafestivaaleja. Mitat on mitattu ja nyt voidaan ottaa tyhjät pois tuosta. Männyn alusta. Ja aika tullut täyteen. Käännetään, eli tämä on käänteinen Aeropress-tapa. Ja sitten noin puolisen minuuttia 40 sekuntia painetaan mäntää alaspäin. Ja ihan loppuun saakka. Tuoksu jo täyttää nenän makuhermoja. Ja noin, nyt kahvi on valmista.